ei oikeastaan vaikea, mutta tässä on monta nappia. Aha. Tavallinen lounas on lunch. Sitten tästä kassakoneelta pitää lyödä se summa, mikä lukee siinä. 14. Joko asiakas maksaa. Sitten painatte summa. Kuitti tulee ulos täältä. Tämä annetaan asiakkaalle. Joo. Kiitos Marsin. Onko se kaikki? Ei ole. Ei ole. Sitten on Ålandsbanken lunch, se on 10 euroa tästä. He maksavat usein jos joku maksaa e-passilla tai on e-passi, sitten on Edenred, sitten on Smartum, kortti tai sovellus puhelimessa. Sitten Ålandsbanken maksaa yleensä e-passilla. Pitää lyödä summa 10 euroa. 10 ja sitten 2 nollaa. Maksutapa. Tuossa on e-passi. E-passi on ainoa, mikä menee tähän nappiin. Edenred ja Smartum tähän nappiin. Ja ei tarvitse painaa summa, paina vaan e-passi tai ticket. Ja sitten on vegelounas. Se maksetaan ihan samalla tavalla normaalisti kortilla, mutta sillä on oma nappi, niin paina vegelounas, niin bongi tulee keittiöön. Sitten monella firmalla on sopimuslounas, halvempi kuin 14. Monella on tosi monta 12,70. Ja se on tämä nappi 12,70 siitä. Sitten nämä täällä ylhäällä, niillä on 13 euroa. Se on tämä nappi, lunch 13. Ja sitten somalainen seurakunta, niillä on 8 euroa lunch. Oma nappi kaikille. Okei, joo. Ja jos joku haluaa syödä pelkän salaatin, aina salaattipöytä vaan, niin se on salad lunch. Onko tämä à la carte? À la carte, joo, on. Joo. Eli oikeastaan vaan nämä nappit käytetään lounalla. Okei. Mä en tiedä. Minä luulen, Keksin se muuta. on liian vaikea, ei tarvitse koulun varten. Niin. Okei.